Päivää. Tänään 9.9. Suomessa liputetaan taiteille. Meillä on tämmönen uusi liputuspäivä, taiteiden päivä, mutta taitaa myös olla muumien piirtäjän Tove Janssonin muistoksi vietettävä päivä. Se on aika yllättävää kylläkin, että mut joka ikisestä ajasta näitä taiteilijoita liputettaviksi tulee. Pitkästä aikaa mä oon laittanut tähän vähän ranskalaisia viivoja, kun mulla on aika lailla sillisalaattia ja toisaalta mä en haluaisi yhtään mitään unohtaa. Annettakoon se nyt anteeksi. Se, minkä takia mä otin tämän taideliputuksen tässä nyt esiin, niin se johtuu siitä, että meidän urheilujohto, ainakin tämä huippu-urheilujohto, sanoo näistä Pariisin tämän vuoden olympialaisissa koetuista takaiskuista huolimatta, että Suomen menestyminen olympialaisissa on ollut kuitenkin suhteellisen hyvää. Se on taidetta. Muutamia pistesijoja on tullut ja näyttää siltä, että mitaleja ei tule. No, mä teen tässä kohtaa itsekin vähän taidetta. Mä sanon, että mä oon samaa mieltä kuin urheilujohto, mutta mä näkisin vähän asian eri näkökulmasta niin, että se on hieno juttu, nimittäin se, että Suomi vei ison joukon nuoria Pariisiin. Se on hieno tapahtuma. Siinä, että niitä nuoria vietiin, niin vielä toistaiseksi onnistuttiin. Tässä voi olla muutos näkyvissä. Ihan aluksi mä vastaan tässä yhteen kysymykseen. Mä oon saanut muutaman kysymyksen siitä, että miksi mä kuitenkin, vaikka tuossa kuukausi pari takaperin sanoin, että mä koko lailla vähennän näitä klippien tekoja ja kerroin vähän motivaation puutteen monista syistä. Mä en kertonut ihan sitä perimmäistä syytä, mutta nyt mä voin sen kertoa, kun siihen on tullut hieman selvyyttä. Mua on nimittäin muistettu tekijänoikeusrikkomuksilla YouTuben kautta aika paljon, huolimatta siitä, että mä ostan tämän musiikin, mitä mä käytän, niin tämmöiseltä isolta musiikkipalvelimelta Epidemic Sound -nimiseltä, jota käyttää muun muassa monet TV-tuotannot. Mä maksan siitä kuukausimaksua. Ja nyt on käynyt niin, että YouTube ei ole näitä tunnistanut ja sitten sieltä tulee tekijänoikeusrikkomuksia, jonkunlaisia sanktioita, mutta mä oon ollut nyt yhteydessä sinne ja moittinut näitä ja mä en saanut minkäänlaista vastausta, mutta nyt toistaiseksi ei ole tullut mitään eikä kanavaa hiljennetä. Toivotaan, että tämä tilanne jatkuu. Elikkä tämmönen huomio tähän alkuun. Mä teen näitä nyt, mutta vähän hitaammassa tahdissa kuitenkin, enkä väkipakolla lainkaan. Nimittäin on nähty niin, että jotta YouTube-kanava saisi katsojia, niin sinne pitäisi tulla sitä sisältöä jatkuvasti. Mä en lähde kuitenkaan siihen leikkiin. Mut mennään päivän aiheeseen. Huippu-urheilu. Minunkin on nyt pakko puhua siitä. Kova on tarve mulla osallistua keskusteluun, kun mulla on jonkun verran näkemyksiä. Ja erityisesti mua harmittaa se, että monet faktat ovat unohtuneet. Nimittäin kyllä tässä asiassa myös faktoja on. Se kaikkein tärkein fakta tietysti on se, että
Suomessa syntyvyys vuosi vuodelta laskee. Siitä on muuten toisessa yhteydessä juuri raportoitu, nimittäin nyt kun ekaluokkalaiset menivät kouluun, niin siitä on raportoitu, kuinka nämä ekaluokkalaisten määrät vähenee. No tämähän on ihan sama asia. He ovat niitä tulevaisuuden urheilijoita. Tämä on fakta. Toinen fakta on se, että lajien kirjo, se lisääntyy aivan valtavasti ja se näkyy nyt näissä olympialaisissa Pariisissakin hyvin. Siellä on yhtä sun toista surffauksesta, rullalautailusta, rantahiekkalentiksen jälkeen pikajuoksuun, miekkailuun, näihin klassisiin lajeihin. Eli tämä fragmentoituu, sirpaloituu tämä urheilun kenttä. Sitten fakta on myös se, että nyt viimeisen vuosikymmenen aikana erityisesti näiden ikäluokkien fyysinen kunto ja siihen olennaisesti liittyvä fyysinen lihavuus, ne on lisääntyneet aivan valtavasti. Tämän kertovat muun muassa kiistatta puolustusvoimain tilastot. Tähän liittyy sitten ravintokysymykset. Eli kyllä yhä useammin edelleen, tai sanotaan lisääntyvässä määrin sinne kentän reunalle, joko liikuntaa harrastavat itse tai heidän vanhempansa tuovat Coca-Colaa ja munkkeja evääksi. Eli kyllä tämä näkyy, tämä Suomen nuorison fyysinen kunto ja lihavuus, se näkyy nimenomaan siinä, mitä nuoret tänä päivänä syövät. Fakta on sekin kiistämättä, että myös maahanmuuttajataustaiset suomalaiset, he ottavat yhä enemmän vastuuta suomalaisesta urheilusta ja mun mielestä hyvä niin. Viimeisenä mä otan sen tähän, että yhä enemmän nuoria ohjaa näissä valinnoissa eri urheilulajien välillä raha. Kysymys tietysti kuuluu, että vaikuttaako se vanhempien osalta, ohjaavatko vanhemmat mielellään lapsia NHL-uralle. Mä otin tämän tässä vaan niin kuin esimerkkinä. Ylipäätään niihin lajeihin, missä voi tehdä sitten, jos menestystä tulee, niin rahaa. Se kyllä näkyy kiistatta muun muassa jääkiekon suosiossa tai sitten moottoriurheilussa. Aiemminhan paljon mentiin siltä pohjalta, mitä suvussa oli harrastettu, mitä vanhemmat harrasti, niin usein lapset jatkoivat niitä isien ja äitien perinteitä. Toki niin tapahtuu kyllä vieläkin. Mut mennään sitten niihin mun omiin mututuntumiin, eli miltä minusta tuntuu. Mulla on kuitenkin omia johtopäätöksiä. Paljon ne liittyy näihin faktoihin. Mä jossain klipissä tässä muutamia päiviä sitten vertasin Suomen rahoitusta esimerkiksi Ruotsin rahoitukseen. Niissä ei paljon eroa ole, varsinkin jos ottaa väestöpohjan. Ja ylipäätään mä en näe, että tämä huippu-urheilun lisärahoitus olisi jonkunlainen ratkaisu tälle tilanteelle. Ei todellakaan. Ja sitähän osoittaa nyt esimerkiksi, no tämä keihäs on hyvä esimerkki. Esimerkiksi Pakistanissa mä sen verran selvitin, että siellä valtio oikeastaan satsaa jonkun verran ja hyvin vähän sielläkin rugbyin, mutta ei esimerkiksi keihäänheittoon, mutta sieltä tuli maailmanmestari, että hän on saanut rahoituksensa matkustaa, kulkea, harjoitella muualta.
Mä olen sitä mieltä, että nyt pitäisi aloittaa pohjalta. Pitäisi aloittaa ihan sieltä kansanterveyden pohjalta. Eli lopettaa 3-4 olympiaadiksi kokonaan tämä huippu-urheilun suosiminen ja rahoittaminen ja satsata sitä sinne nuoriin. Satsata sinne, että tämmöiset kentät, niin kuin tässäkin, niin täyttyisi taas nuorista. Nämä on todella hiljaisia paikkoja. Ja tässä yhteydessä pitäisi saada lainsäädäntöön muutoksia, että palattaisiin siihen, että nuoret saataisiin liikkumaan kouluissa enemmän. Niin kuin aikaisemmin, mä muistan, meillä oli pakolliset yläasteella tonnin juoksut ja Cooperin testit pari kertaa vuodessa. Ja oli lähes pakko terveyden niin salliessa tehdä urheilua. Mulla oli kunnianarvoisa koko mun yläasteen ja lukioajan opettajana kunnianarvoisa ja taisi olla jo niin, lukiossa ja yläasteella, niin kunnianarvoisa liikuntaneuvos Heikki Kantola. Hänhän oli 10 vuotta myös olympiakomitean kilpailupäällikkö. Semmoinen antautuminen liikunnalle, se näkyy muun muassa meidän koulusta. Sieltähän tuli muun muassa Tokion olympialaisia, oliko edettiinkö jotain, hetkinen, 64 tai mitä, en muista. Koska oli silloin ne ensimmäiset Tokion olympialaiset, niin meiltä oli esimerkiksi Melo ja Jouko Viitamäki siellä edustamassa Suomea. Meidän koulustahan tuli paljon hyviä melojia, koska Heikki Kantola oli valmentajana pitkään Kanoottiliitossa. Meidän kouluun tuli paljon Suomen mestaruuksia. Se näkyi siinä. Mutta koulujen pitäisi satsata tunteja, liikuntatunteja pitäisi saada lisää ja tiukkuutta siihen urheiluun. Nyt jos oppilas sanoo, että en mä jaksa, en mä viitsi, niin opettaja sanoo omankin mukavuutensa kannalla, että no kävelkää nyt toi kenttä ympäri. Näin se menee monessa paikassa. Mua on pitkään harmittanut sellaiset ylikunnianhimoiset valmentajat nuorilla. Mä pidän niitä aika tappisilmäisinä. Ja heidät pitäisi saada ymmärtämään asennemuutoksen ja koulutuksen kautta, että lahjakkuudet ikäluokassa, yhdessä ikäluokassa, tuossa murrosiässä vähän ennen sitä ja murrosiässä, niin ne ei tule sen yhden vuoden aikana kaikille. Niissä on niin kuin nyt asiat ja todellisuus kertoo, niin niissä on valtavia eroja, jopa 3-4 vuoden eroja siinä, että miten nuoret kypsyy. Meillä on esimerkiksi esimerkkejä paljon, Britanniassa on asiaa tutkittu jalkapallon suhteen, niin siellä nämä lahjakkuudet kehittyy varsin eri tavalla ja siellä on tapahtunut juuri sitä, että heitä on siitä A-ryhmästä pudotettu heti yhdessä kaudessa pois. He ovat siirtyneet johonkin muihin seuroihin, nurkkaseuroihin ja muuta, mutta siellä ovatkin sitten kehittyneet niin, että heistä on tullut maailman tähtiä. Tämä on valmentajien kunnianhimoa. Valmentajat haluavat nopeasti tuloksia näillä junnujoukkueillakin jo, mutta se on täysin väärää politiikkaa. Pitäisi pyrkiä pitämään niitä nuoria pitempään yhdessä, koska tosiaan se rakentuminen ja kehittyminen, se on niin hyvin henkilökohtaista. Tässä menetetään paljon tämmöistä murrosikäistä nuorta. Monet sitten lopettaavat, kun valmentaja yksinkertaisesti sanoi, että sä et mahdu tähän porukkaan. Vaikka pari vuoden päästä voisi olla ihan siellä niin kuin parasta A-luokkaa. Ihan lopuksi tähän mä laitan kuvan tosta. Mä kritisoin tätä sähkön siirtoa Suomessa. Ja nythän on ilmennyt, että tappioista huolimatta ne tekee aika lailla voittoa. Ja nämä voitot siirtyy ulkomaille, pääosin ulkomaille.
pääoma köyhästä Suomesta. He kertovat, että he tekevät huonoa tulosta, mutta toisin on käymässä. Tulos on ihan hyvää, ainakin osinkojen mukaan.